Mitä helkkaria sä täällä luuhaat? Arvaa! Jos herra kauppias viittis vähän siirtyä. Eestä takaa. Alaikäiselle. Mulla on velkoja. Otella itses tonne sisään varastelemaan. Mitä helvetti? No hyvä on. Mä yritän tässä olla vähän... Yritä jossain muualla. No en. Tänne sulla ei ole mitään asiaa. Mä kerron asiasta poliisille. Ja vielä pesäpallomailalla. Ui saakeli! Terve menoa. Estää mua tekemästä mun työtä. Kyllä mullahan on. Mä teen kaikkeni, että roskasakki ei pesiydy meidän rappuun. Ovi auki tai tapahtuu ilmeitä! Tää on ihan naurettavaa. Mä voin pyytää sulta vaikka anteeksi, jos se siitä kiinni on. Missä? Pysähdy, Pente! Se ei varmasti, sinne ei sitä laita! Irti siitä! Minä sanon, että sua ei täällä kaivata! Ja minä jaan näitä, missä minä haluan! Onneksi olkoon. Sinne meni! Homoja! Mitä helvettiä? Seppo. Kyllä sä oot melkoinen sonne. Asiahan on sitten sille selvä. Senorita.